Hui. Ja dagen sen kun taholla järjellä tää tuohtaa. Aika tuohtaa. GoPro on, mä leten streamin live. Joo. Mitä? Liekö mun telefoni jälleen? Mä olen saattanut muillekin pisulua rehuasti. Jo, då värste målsutta streamarna att just chatting, vai? Joo. Extreme sport. On mun saa letsi pisulua, jaha. Mä vastaan vielä nyt. Pia kaffe tuolta, mä poan tuolla. Ota vähän. Pia kaffe wishat, mä poan. Joo. Ja välte Marie-kekse satjusi. Joo, ota vähän. Mä vietsen kaffepan. Läkö meit niillä saa kämppää vai? Ei mä vietsen kaffepan ja priimis. Joo. Tuohta kaffepan ja priimis, ota. No. Me ollaan vähän harjahallamme, kun joo, ottaa vaikka näitä ahka tälle. Muiske se... Nää. Mä näkään sitä mun stream. Missä olet? Streamaffa se. Tämän näkee. Nyt ollaan hutkamme. Ottaa, mutta taas täytyy saada. Ja tiellä voidaan tällä. Hiikalta alama footage. Vattis mun jo tehtiin just tai spella pehti vai just tällä alama footage sarvakehitys. Tämä ei mulla kuullut. Mulla on lemmoista saati täytyy. Mulla on kahkapaka. Mä olen lohkomme tatu chatte. Ja chat-lohkomme. Joo. Bräke pro gamer. Haha, juo kullan mon. Ei lähti alma pro gamers. Lako se on meitä streamemin. Voi kuuluna. Lako tää World War 3. Joo. Ja. Tää kestää täällä, mutta mun kaffepannut sen priimiset sähkit. No tältä alama pro gamer. Momentaa. Vaikka kasteen haukkaan. Ei mä tarpeen kasteita. No, tää sen kaanoo aina. Handlingarna i den här streamen kan vara farliga att utföra. Disclaimer, kun se alkoholiikket. Joo. Alla takaa nuko taholma ei tahka. Joo. Alla valpia primus. Juuri tangentborden alla kun kakka spella. Alla viat primusen lahka tiihtellä. Just mun streamin patkan just täältä, mä olen komia muut primusen. Voi tuule. Vähän pahkat niskan, että ei me valti tinkka. Jennu pahkas. Huija. Saami streamerat tällä alamaa redneckia. Sitten kan ehkä välttää muu. Muistit joo, muistit maata jolkkia. Muistit kan katsaasti maata pohti jolkkini. Ui saakunat, joka tunti. Mä on ketjat vähän charge-tappe jokas, kun on vuoditimetä kaffe. Joo, mä tuossa taas voidakin hierissä tulta pilles olles tiihtyä. Mä unnian tehi tullut johtarit, vuotta. Mä varan juuri, että vuotta alla. Joo. Mä voin tätä kaffe tulta. No voi hennet, tätä ille toppe. Tjohkoremme kehtsämme jätsäs kaffe, tätä olla vaaralassa. Lähkö oppe? No joo. Jaa. Tää mulla vietetään kaafemillu. Muus vain takkar kaafe, mikä millu. Niin. Tätä kieltä millut. Taas mä laan täällä mun kaafemillu, laan pitää screwdragalla taas. Ja tänne mulla on vuotsi. Mutta musta ei pahtan piiliä screwdraga. Tää on sitten kieltä meiltä. Siellä aloa tekkar. Mä voi tuulen tälle, mä haluan aina avata, hei, tittar på Anna Ruuma. Tai älä kehtsämme tuu. Eikä ole kehtsämme. Ei älä kehtsämme. Jaa. Missing a big moment.
Sames riuku tälle kehtsä. Sä nämmäkin se oli riukoi pirreiska, että kuulikin riukoi kähtsä. Joo. Täällä oli norta, että mui priimisa, kun mä olin taas milleen. Mä tällä kettin väärälle muistella. Mä olen toki salke tanja tahka kasku stream. No mä en tiedä, että hän on lohku, mä kaaftalla. Jaa, tää oli perä läikä. Ui. Te tuntii, että saa se joo. Ottaake mukaan, mä jouessaan kaafa, kun mä naakan, niin tahattaan nukusta. Jos täällä puhtaa piison mun malli, tätä kalle. Ikä on meitike tahka, ettei se. Ja mä ne avaat heimonen kähtä riukoja. Mutta tähän saalli tietoa, että minun huossaan kaat. Nää tokka tahka nuohteen. Kun tagattaa YouTube-video, kun piätte YouTubea, te tokka sheimatsu. Joo. Voi, tuulen tuovat hei. Kaka pitcha, just te talkaka tadjatatte noit. Ja avat he takal vulkki tohko riukulussa. Ja tohkaan lehki tappe. Mun luhti. Kafe. Kaka jos kaikki riukoi, se on kähtsät. Just te talkaka tadjatatte noit. Ja avat he takal vulkki tohko riukulussa. Ja tohkaan lehki tappe. Mun luhti. Kafe. Kaka jos kaikki riukoi, se on kähtsät. Kaka jos kaikki riukoi, se on kähtsät. Joka jos kaikki riukoi se on kähtsät. Mutta leikko vain mun symppa. Mä en saat nämmäkin riukoi pyrrä. Alkki me lektyy teitte alas riukoi viisseit pyrrä saarnat. Joo, taaken sen tumta vulki vissa se meikki. Ehtsä samis riukut oppi Twitchissä. Joo. Ja nu on moi massiimme kaikkea. Meille me tihme, kun alkki meille pyrrä massiimme viskeet. Mä jäin kärkäänkin alkiin vähän kaffestallat ja vähän posihit, että avullekin kuappatsaka. Varmasti priimiset sähkät. Mä jaat soraka niinku tultiin, että sähti, että mä jaatti ihan i pillistä mun hoittu läppä. Joo. Ja on hyvä aipanto. Ottaa märtinen. Joten pitää lohkiin sättää barspaaren. Nääkö kullanta tiittaa, jos vuossaa kaafen lohkia, joka sättää barspaaren. Oi. Tämä on kalille kullan. Oi! Tämä on kalille kullan. Ja mä yritän taas vaakta junien, että näihin haapuu. I pailla junien olkstella. Ootko kaafa ollesta puollu peafti patsilla? Mä olin jorkannut junia, että ehkä mun etsän kuuli. Jaha, no ootko kaaftinalla? Joo, ei takaa meikki mun palttaan taas mun hartsakaska ja julkki. No kuulkaa striimiin patkan. Jaa, okei. Joo, täältä tällä vuodella. Joo, tää oli puolella, että mun pohtin tiehkeä sarjivuomia. Peutit on jo takkar viisis raarit. Joo, te mun loktin tää priimus, joiden vaan pahkasin valtakiin. Ui. Tämmönen hakkan leiksti kaafakuhpi. Joka vuoden kaafa. Kato vuoden kaafa. Mä koppi maakkan tahkat. Mä saat luita kaafikin, niin saat luittaa se päivänä. Pilleistä vistä tällä on mun sahpaan vuotua. Oi tuulen. Joo. Tää muka saatna luita taas. Ja taakin sangtum lohka. Tää oli mun itseämisiä. Tällä mannan. Lekonai leimasen. Kets tuulena jo. Oi. Joi. Jostakas kenkkii koksuahti runga. Oi. Tuulen täältä jostakalla storemus tekkar mieleke tip leader. Meitä laitin pro-streamin lai lehki tekkar tehtyä mienen maakaan. Joo, tie. Biggest tipper. Ja, kan joo, tää oli tohti kaijos kenkki 8 euroa. Mä jääkö 8 euroa yli koksuahti runga. Vart joka viedä tämän kaastalla. Riukui tietysti kehtsää, kun tunnu keltolla saa kaikulla. Tiele viekka. Kohtalta tjohkara, kun tää kontuura on lehki mennyt unni ja iesnu unnia. Kä tiellä pohtanut unni, kun sahta jo lehkit.
Tee molemmat täppä. Kokta altuu sieltä kamera, kun toudulle ehkä mennu, tatu kontrolla nuunni, kun tuo vie kattoppe. Ja, i musse vidvinkel lins. Jaha. Tänne touruun unni. Mä aina, että kun tuo vie kattoppe keyhkiä, tuossa on nuunnia. Teko Jele. sieltä. Tällä oli vidvinkel lins. Tällä minkä aikaa tää jukesti kaafe vähän aavuikoi. Jostain kanssa, ettei biggest tipper. Ja, pie ASMR. Otta vähän. Että jaadit tänne spelien. Niin. Oi no kaamis joo. Mulla on vain nyt ollut kaafijuhki mussa takkaan. Nukin tuolla saamen laavileikit. Ja tämä vielä leikistä vähän merkki. En paltti jokit sama. Ja joo, Heilipi. Mä jaadin iena, mutta jääkö Discordon. Leko mehki iena. Jaha. Mä jahken tälle itsepärä mun ignoreeramme. Jaa, mä jaadin tihtoriena ja mä jäin just, että sä kuulla Discordon. Joo, mä olen itse ASMR tunja meitä. Mä olen itse säukkallamme. Antakasi. My streamer, pro streamer. Jotain min jukkeesti tein joo. Mutta mä jaan tänne, tai speilin jaan tänne iena orta. System, audio. Vissi jaan tänne iena. Mä alvesten tunne muistelit, että tuolla taka verrukko tokeva tiekkar tiunnaahta. Tala? No joo, ele osakko. Tala mi tsohki te kaafit. Joo, tiedä. Sille, joo. Tähän verrut. Mä en tällä verrut. Mitäskö mihkä verrut? Itto tiedä. No muita täällä. No, täällä tusla alma viisis vuoro. Jaha. Joka kaafe, että toka kaalujuhkata sömpe, te allus turru. No, näitä mä kalle prosenttina sturra, eli just sturru kofte suhte prosentten te muistat kartan vihtä ja bjälhekka. No ei, tälle holopurpuu räntää, ties. Jaa, okei, näyttää kakkatu 1000% sturru, teka kanna. Joo, tälle ofta kuhpe sömpe tielle vuottuntetus sturru kokte churi pohtu. Oh, jaa. Kokte churi heakka. Ja tiedä, Kalle kuhpe to Juka ofta päivä. Niin, mä tiedän, mulla on ollut kaafi Jukka. Irskaafi ja ekskaafi on Jukkat. Mutta täällä vain kun käy täällä silleen, että ei saahtes poovet. Manja kun Jukkaan kaafi. Laukos poovet. Spoovet, ne kähtsät tänne rukkuun, eikä te sumppei kähtsät, että spoovet pahtaikki. Eikä ole kuassa kullan. Joo, nää, mä hal poranteit sömpit, no musta on ruellu. Ja toki. Mä laukan spoovet, ne kähtsät. Kun makkara saattaa pahtaikki, mi oppelee. Kata aina YR.nu, tätä aina. Ne, mutta plaa sähti aina meidän jinjillä, että se ei hekkaarit. Joo. Toppe kaunuta väderprognoose ja poajuprognoose. Tästä mentää kuhpsista vai? Joo. Joo, niin. Vain tällä vain vasta pohtaa suoman erossa. Min suomanis min lohka jinjillä, että kun min mein nisnaluminen. Jaa, to meinen nuu. Joo, aina kun minä alkaa vähän leikkaas tällä, kun mä en leikka kuulimanna, te alkaa olla, mutta kun olet tällä ninjalatsat. Joo. Ja kun on tuohtaa saakka, tällä niissä nolmus. Ja kun alkaa sähtäis nollu, että sähtäis sieltä ninjalatsa ei pitää saakka. No nää huija. Ninjalasta lepärä eelipä. Ja taas se sipahtan kan mihka ei kannas puhua, kun mun tiedäks pitää. Mun aina, kun mun ies millen kaafi, tässä on no storraa, ne kets, oina kaamerissa, aina kun mä storraa tälle. Se tulee vähän manjipu, jo tielo aina.
Joo, täällä vain täällä tosi vihta kahvipinna. Ja tiedä oli nuunnana, että ties oli sturruellu i vähäke. Joo, tiedä vain. Ja. Ja katsotaan, voi imokilla näin kohta kahvikuhpu juhka. Tähän haatsan kuhka. Mä näin ollut stream kahvistella. Voittaa mä kakkamara vetsofta tinkka. Mene kone vetsä kahvi. Mä tiedän hitää kopmaan tieppi. Jos mies on lähtenyt just, että kopmaan vistiä pillään olisi mun syppi Nintendo asia. Mä oon välttämättä vähän mä musiikkaa tinkkat. Koska mä tuopian tuossa. Ja helke. Tuolla voi vist olla mun sahpaan. Sahpaan kuultu. No, tämmönen tappe. Vist olla vaan musta sahpaan. Missä kaffen tää sahpaan kuultu. Niin.